Tää menee näin. No mä olin menossa naulittavan ristille, kun vastaan tuli yksi jätkä, joka on mun Facebook-kaveri ja kysyi, että mitä jätkä? Ja mä mietin, etten todellakaan jaksa käyttää mun aikaa tällaisten random tuttujen seurassa, koska mulla ei ole enää paljon aikaa ennen kuin mut tapetaan. No mä vastasin silleen, että no mitäs tässä? Oon menossa naulittavaksi ristille ja se oli silleen, että niin, kuulin tosta nihkeä keissi. Mä sanoin, että joo, on kyllä semmin nihkeä. Ja sit se sanoi, että muut joo, sori, pakko lähtee menee, nähää. Mä sanoin, et ei nähä, kun mä kuolen ihan just ja sit jatkoin matkaa. Minding my own freaking business. Walking down the street like a normal motherfucker. Enkä mä edes tiennyt, miksi mut oltiin naulaamassa, mutta mä en edes kelannut sitä. Kelasin, että haluan vaan olla sun kanssa mun viimeiset tunnit ja sekunnit. Loput löysin sut. Ja me halattiin ja sä itkit. Sitten joku asiaan liittyvä virkailija tuli kysyä, että tarviks mun vielä hoitaa jotain, käydä vessassa tai silleen ennen kuin ruvetaan naulaamaan. Ja mä olin silleen, että ei.